vaan. Tule katsomaan. Täällä on kaunista. Täällä on paljon kukkia. Täällä on ruokaa. Täällä on vettä. Elämäsi on onnellista. Katso nyt näitä. On kaunista. En koskaan nähnyt näin kaunista. Ihania eläimiä. Wow. Tuotan ystäväsi mukaan. Joo, niistä on kyllä pakko nähdä täällä. Tää on upea. Mene vaan. Mutta tule takaisin pian. Tulen. Varmasti. Ei on pakko tulla katsomaan. Tää on ihan sika upea paikka. Tää on ihan